No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaupe. Ja tänään hypätään Angelina Jordanin pariin. Kyseessä on aika sokea reaktio, koska kyseisestä laulajasta en juurikaan tiedä mitään muuta kuin, että sitä on suositeltu mulle tosi paljon. Nuori neiti kyseessä, ainakin tämän kuvan perusteella. Ja ainakin ulkoisen hapituksen perusteella ei ihan hirveän raskasta musiikkia ole tulossa. Kun mä tsekkasin, että mitä videoita hänellä olisi tarjolla täällä YouTuben ihmeellisessä maailmassa, silmiini pisti Bohemian Rhapsody totta kai. Ja tää veto mun on nähtävä. Let's go. Exactly. Too late. My time has come. Sudden shivers down my spine. Body's aching all the time. Goodbye, everybody. I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Wow. That girl has some soul. I don't wanna die. I sometimes wish I'd never been born at all. Nice. What was that? Whoa, baby, can't do this to me, baby. Just gotta get out of here. Okei, ihan pikku breikki tähän väliin. Mikä valloittava kaunotar, mikä ihana ääni. Aloittaa tyhjästä, kantaa tyhjän tilan todella itsevarmasti ja kypsyydellä. Paljat jalat. Käydään sitä kohta. Mä kuulen hänessä Whitney Houstonia, Mariah Careytä, Etta Jamesia, Aretha Franklinia, soundin puolesta Norah Jonesia, mutta sitten taas modernia vibraa kuuluu, tai modernia vaikutetta kuuluu muun muassa vibran puolesta ja sitten joidenkin juoksutusten puolesta. Ehkä jopa vähän Billie Eilish-tyyppisesti. Happea vuotaa jonkun verran läpi. Jutellaan hänen äänenmuodostuksen tekniikastaan hieman myöhemmin lisää. Ihana. Nothing really matters. Anyone can say. Nothing really matters. Nice. Nothing really matters to me. Nice, okei. Nyt mun pitää kelata tonne, mistäs meillä nyt alkoi. Ois voinut painaa tämänkin mieleen. Lähdetään vaikka tosta noin liikkeelle. Okei. En ois uskonut, että Bohemian Rhapsodysta saa noin upean pelkistetyn version. Kuten mä tässä aikaisemmin sanoin, niin soundin puolesta mulle tulee tosi paljon mieleen Norah Jones, yhdistettynä kuitenkin silloin, kun hän heittää vähän semmoista vanhan soulin tyyppistä riffiä ja juoksutusta sinne, niin Whitney Houston, mutta sitten vibran ja vähän modernimman juoksutuksen puolesta mulle tulee mieleen Billie Eilish. Juoksutukset kuulostaa treenatuilta ja tosi harkituilta, eli tässä on varmasti paljon treeniä taustalla. Tää on tosi harkittu esitys, tai mulle ainakin tulee semmonen tuntuma tähän.
Ja mikä on tarina Angelinan jalkojen takana? Miksi ne on paljaat? Koska musta tuntuu, että ton ikäinen teini, käsittääkseni hän on 13 tässä videossa. En usko, että ne ovat vahingossa jääneet minnekään. Varmasti on joku tarina niiden takana. Auttaa laulullisesti tukeen totta kai, mutta en usko, että se on kengistä hänen kohdallaan kiinni. Että onko se joku kannanotto? Kenties. Joo. Luodaksesi Angelinan soundin? Okei, eli Angelinalla vuotaa lähes koko ajan jonkun verran happea sieltä läpi. Eli normaalisti kun kiinteästi laulettaessa sun äänihuulet ovat täysin kytköksissä toisiinsa, mutta sitten jos sieltä vuotaa happea läpi, niin sitten ne eivät olekaan täysin kytköksissä toisiinsa, eli saadaan tällainen sensuellimpi sinne, tällainen sensuelliviba. Sitten kuten Dianalla, niin kurkun päätä on ylhäällä, kieli on koholla, vaatii pientä jännitystä tänne, mutta kuitenkin nieluun tilaa. Mulle tulee mieleen I waited till I saw the sun. Sekä soundin että sovituksen puolesta. Anywhere the wind blows Tää on ihan mahtava tää doesn't really matter a cappella alku. to Ei ole helppo pitää virettä. Too late, Waited till I saw the sun. my time has come. Don't know why I didn't come. Searching her Joo. Oiskohan tää sovitus saanut vähän Don't Know Why-kappaleesta inspiraatiota? Jotenkin on vähän semmoset vibat. Ei haittaa ollenkaan, sehän on vaan luovaa, mun mielestä ainakin. No hei, lisää Angelinan tekniikasta. Toi kurkunpään manipulointi on hänen tyylissään aika isossa osassa. Se jonkun verran liikkuu. Saataiskohan me tosta kohtaa kiinni sitä? doesn't really matter to me. Matter to me. Ylhäällä ja alhaalla ja ylhäällä. Aika viehkeää ja vaativaa. Doesn't really matter to me. Sä myös visuaalisesti näet sen, eli matter to me, kun se nousee ja laskee. Ja se yhdistettynä siihen, että sitä hapen läpivuotoa äänihuulista on jatkuvasti läsnä noin tasaisesti äänenlaadultaan, niin ei ole ihan piece of cake, let me tell you that. No, mä tykkään puhua myös aika paljon sitä vokaalien hyväksikäytöstä, ja tuolta jostain mä pongasin Angelinalta tällaista. Gotta leave you all behind and face the truth. Eli leave you all behind and true. Se tuut sieltä todella laajasta asetuksesta. Truth. Itse asiassa tosi pienen asetelma. Kuuntelepas noita vokaaleja. Gotta leave you all behind and face the truth. Truth. Ihana tunnelma tulee myös tosta, että se lähtee jotenkin tosi isona ja vähän niinku, tai se ei ole vielä iso, vaan ihan niinku Angelina yrittäisi kasvattaa sitä johonkin isompaa, mutta sitten se yhtäkkiä meneekin, vetäytyy takaisin kuoreensa. Vielä ei ole aika isolle nuotille, not yet. Joo. I don't wanna die.
Ja tossa itse asiassa tulee heti perään kivaa riffittelyä. Ja mihin mä haluan tarttua on ihan tossa 1-3-5. Siinä on vain 3-4 ääntä, mitä hän käyttää todella tyylikkäästi. I don't wanna die. I don't wanna die. Vielä. I don't wanna die. Die. 2 vielä ylempänä, nyt häiritsee. I don't wanna die. Niin se lähtee tuolta alhaalta. Mutta kuitenkin siis aivan äärettömän ihanaa perusteltua riffiä. Angelinalla selkeästi riittää rahkeita enempäänkin, mutta hän on tehnyt tietoisen valinnan, että nyt pysytään tällaisessa pienessä, seesteisessä tunnelmassa. Ja se on mun mielestä todella sopiva valinta tähän. Pakko antaa hänelle krediittiä siitä. Sometimes I wish I'd never been born at all. Ja sit me tullaan tuohon ihanaan isoon nuottiin. Otetaanpas se vielä uudestaan. Eli nyt me kuullaan Angelinan Belt. Sometimes I wish Äänihuulet kytkeytyy selkeästi tuossa sometimes-sanalla enemmän. Kuuntelepa. Sometimes I wish I'd never been born at all. Ja itse asiassa äänihuulet ovat todella kytköksissä aika pitkän matkaa sen jälkeen, ihan sinne isoon nuottiin asti. Sometimes I wish I'd never been born at all. Ja otetaan tosta, saisinkohan mä ton sen... Sometimes I wish Kun me mennään ylös, niin näkyy hyvin, miten tuki kytkeytyy, hän nojaa taaksepäin. Tossa noin. Että sä saavutat tuon soundin, niin se kyllä vaatii vähän painetta tonne ylös. Kannattaa olla tosi tarkka, jos kotona tätä yrität. Mene taas mieluummin coachin pakeille. Mutta hartiat ovat suht alhaalla. Angelina kytkee tukea mukaan myöskin käsien avulla, plus se pieni taaksepäin nojaus. Tuki on hyvin silloin läsnä. Kurkunpää nousee vähän tässä. Vaativa osa tarvii belttiä, tarvii twängiä. Eli twang tarkoittaa sitä, että me otetaan sitä äänen sijoitusta enemmän tonne nenän taakse. Twang on myös sanana tosi hyvä, koska jos sä sanot twang, niin sä alat tuntemaan miten sen resonanssin, eli tavallaan jos sulla vähän niin kuin alkaa kutittelee tai sinun pääsi alkaa enemmän resonoimaan täällä edessä, niin silloin sä alat saamaan sitä sun twangia tänne, eli äänen positiota, äänen sijoitusta tuonne eteenpäin. Hyvä ryhti. Ja sen jälkeen taietaan palata takaisin herkempään. Joo, sitten taas. Ollaan paljon vuotavammassa soundissa. Tultiin kivan riffin kautta sinne itse asiassa takaisin. Mutta voi että. Kaiken kaikkiaan, miten kypsä Angelina on ikäisekseen. Tosiaan 13-vuotias taitaa olla tässä. Mitä hänestä vielä kehittyykään, kun iän myötä tulee vielä semmoista siis iän mukana tuomaa kypsää soundia hänelle. Ja mikä ihana kappale, siis I live for jazz, I live for soul. Ja olipa ihana kuulla tämmönen moderni jazz soul sovitus. Tykkäsin kyllä tosi paljon. Ja hei, kuuntelet sä jatsia? Mä tiedän, että Angelina-fanit ainakin, ketkä tätä mulle ehdotti, niin dikkailevat tämän tyyppisestä musiikista, mutta tykkääks muut? Ja jos te kuuntelette jatsia tänä päivänä, niin mitä se on? Onko se modernia jatsia vai vanhaa jatsia? Ja kerro mulle tuolla kommenteissa, olisi ihan mielenkiintoista tietää. Mutta kiitos tämän päivän
ehdotuksesta. Kiitos Angelinasta. Oli oikein virkistävä tuttavuus. Loistava uusi tuttavuus suorastaan. Varmaan pitää tutustua hänen tuotantoonsa enemmän. Ja katsotaan, mitä mä keksin seuraavalla viikolla. Älkää raskaamman musiikin ystävät huolestuko, sitäkin on tulossa. Just tuossa silmäilin mun listaa ja siellä on oikein kutkuttavia vaihtoehtoja tuleville viikoille. Sä näet mut taas ensi viikolla ja siihen asti ollaan yhteyksissä chatin ja kommenttien puolella. Moi moi!